Näyttää, että täällä on verottaja tai joku laittanut vähän hyrskyn myrsky. Kippari saa käydä vähän nopeasti. Sinne mennään. Nyt on rentoa. Rauhallista. Until me go home and tell my mom, and she come chasing you with the ripping stick. And when she hit, Huomenta. Hei hei Kaskinen. Aamupalaa. Mami. Mikäs näin hyvä aamupala resepti oli? Aamiaisportilla. 2 kananmunaa, sotketaan pannuun, juustoa päälle ja tortilla siihen ja sit se käännetään ja sit vähän tätä sinne. Ja sit jos se menee 5,5 solmuun sinne niinku alempaan, niin se kannattaa ajastaa ylempään vai kerää 5,5 solmuun. Minkälaista vauhtia täällä on saatu keskimäärin? 5,5. Joo. Kuudes käy jos laskee vähän, mutta ei se kannata. Ei, se menee niin huono suuntaisesti. Mitäs tuuli on näyttänyt? Kyllä tossa 10 on käynyt yli. Joo, kyllä se vähän kovempi sitten kuin mitä luvattiin taas tälläkin kertaa. Joo, vähän ulkoa tätä. Silleen vähän, niin että kyllä sä voisit vähän hidastaa. Näyttää, että täällä on verottaja tai joku laittanut vähän hyrskyn myrsky. Kippari saa käydä vähän nopeasti. Se on vähän purjehtimisen tunnelma. Leipäasema. Täällä porukka hienoa käsiä.
ekan kerran sanonut, että tässä säädetään levankia. Näyttää ihan ammattilaista touhulta. Tuuli toisella puolella ja me lähdetään Närvosta. Katoiko siitä keskeen pitää pysähtyä? Ei tarvitse. Kyllä ihan itse pysähtyy. Oi, nyt ota vastaan. Reposaari saavutettu. Varviranta lähestyy. Nyt tuli kuuma, kun tuuli loppui. Hellepäivähän täällä. Oju vähän lähellä. Niin, Masterchef täällä. Kokkailumme. Joo, huomenta vaan päivää kaikille tässä. 13 tunnin purjehduksen jälkeen valmisteltiin poille pieni päivällinen tässä 8-9 maissa. Niin se on valkosipulla kuulotettua Italian pataa, 1200 grammaa jauhoja, 3 pakettia. Italian pataa, sitten mustapippurin kerran, sitten polari juustoa sulatettuna. Se on 10 minuuttia haudutettuna ja tarjoilen tässä kipparille ensimmäisen annoksen. No nyt on hyvä. Eli tuleeko tää tässä? Sieltä tulee vielä sitten pari settiä. Se on jännä, kun se on se, miten ne menee se primi ja sekundi ja sit yksi on sellainen. Operaatio vantin kiristys tajuttiin, että meillä on tai itse en olisi tajunnut. Fiksummat tajus, että ihan löysällä noi vantit ja nyt opitaan. Ja niistä puuttuu meiltä sokat vielä kaiken lisäksi, niin ne päässyt löystymään koko ajan.
hyvin kakkosreivilläkin liikkuu kuitenkin. Ei tarvitse lisää purjehtia. Joo, otetaan vähän vauhtia. Onko valmis? Mennään! Vähän meni taas hyrskyn, kellokin tippaa. Vähän kulkee paremmin kuin eilen. Kiitos. Näkyy ihan intopiukeinen just niitä leppoja ja aina on saman tien käsi punaisen napille ja tilanne päälle kun lähdetään. Sitä Sportista oli tehty uusi sarja. No putosta mentiin jo hetki aikaa. 40. Meinaa approachata. Joo, annetaan sit Yllättävän jos kakkosreivilläkin meinaa niin lähteä approachaamaan. Eikä tossa edes tuulta oo paljon. Ei oo edes paljon tuulta, niin mä en oikein ymmärrä. Välillä kun tietää alas, tulee kapeikko. Mitähän se Masterchef on meille tänään keksi? ja vähän yllätys. Täälläkin on yllätys. Nine times out of 10. I got niggas I'll probably never see again. No matter the problem. Siltä se näyttää valmiina. Aika hyvä. Never see again. No matter the problem, I promise that we gon' win. First one to switch up the one you call friends. 9 times out of 10. Wishing on my downfall, better wish again. Look at how many young niggas dying, I'm seeing it. Ain't got time for the bullshit, I let it go with the wind. Came from the songs I was raised with them hooligan. Before I ever trip, I tie my shoe again. Now the real homie, I ain't got too many friends. Get the boy slipping on God, we gon' do on me. Get the boy slipping on God, we gon' do on me. Brand new religion, I keep this shit true again. I was told what won't fall, won't bend. Ran out the money, I swear I don't know what to do again. I pray for all of my niggas, cause 9 times out of 10. I got niggas I'll probably never see again. No matter the problem, I promise that we gon' win. First one to switch up the one you call friends. Got no friends. 9 times out of 10. I got niggas I'll probably never see again. No matter the problem, I promise that we gon' win. Huomenta. Ahvenaan aletaan lähestyä. Koitetaan pitempään. Vois se tuul pääs sillain loppumaan. Tulee ihan uudesti syntynyt olo kyllä tuollaista ihanasti keinuvista päiväunista. Kyllä Ahvenanmaa alkaa näkyä tästä. Tämä vastustaa aika paljon kalaa.
vastaanottokomitea on valmiin. Aika kivan näköinen satama. No sit on aika mukava kulki. Ja terassi on vieressä. Hiohoi. Ei ollut mitään ongelmaa matkalla. Täydellinen suoritus. Niin paremmassa kunnossa kuin lähtien. Like a Russian beat, and hit melody. Sun is going to be good on your way. See some things, I'm thinking it's lost on me. Like a spark in your eyes, so love will be mine. When the sky is going to let it shine. Take my hand, feel the time, give me one more chance. Do you remember kissing under the moonlight? Honey was so mad, we was love at first sight. Näyttää kohtuulliselta siihen nähden kyllä mitä toi uimahallin menu. Sitä ei vaan esitelty kauhean niinku kunnianhimoisesti sitä ruokaa. Ei näytä edes pakastepihville. Tää ehkä parempaa kuin Hesmolle. Satuttiin just oikeeseen paikkaan. Meidän veneen vieressä soittaa Länä Läntinen tänään. Burgeri yllätti positiivisesti ja ranuihin tuli soossia riittävästi. Ai, siellä on aitoa pönttövettä, koko prikka. Tällainen do it yourself kit. On se kaunis. On se kaunis. Tää tuote piristää. Katsokaa, nyt tulee taikatemppu. Nyt se muuttuu pönttövedeksi. Siinä on pönttövesi. Kaunis kuin kesäilta. Täällä kuulemma pitää olla tosi tarkkana edelleenkin, ettei lausu sitä toisen kaupungin nimen, missä on 4 kirjaa. Pitääkö paikkansa? Okei. Siis euro. Monet, hei, ihan mahtavaa olla täällä tänään. Mun nimeni on Tommi Läntinen, tässä meillä on loistava Henga Strang. Meillä on ilo ja kunnia esittää teille näin kesälauantaina ihan helkkari hyvää musaa, vaikka itse sanonkin. Kaikille hyvää ystävänpäivää! Koone! Länä ja pönttövesi. Hehe! Me ollaan nyt jo vuosia, ollaan kavereita. Aurinkokin tulee esiin. Miten se tuolin tänne, niin näkee vähän paremmin. Ei siellä niin hirveästi katsotaan. Ollaan kavereita ja nähty kaikenlaista. Häät ja lasten syntymät jaettu meidän elämät, niin kuin hyvät ystävät. Alright, taas toimii vehkeet. Saanko ehdottaa kokin tervehdystä nostettavaksi ilmaa? Aivan
kuin vaihtais paikkaa. Katsotaan mitä se kokki on meille keksinyt. Vireen raikkaa aamukasteen. Hei hei! Kaus on kuin kätes Tommi Läntiselle. kosketuu. Vessajonossa. Ai niin, siellä ei pitää säästä. Poikki tähti taivaan yli maan. Mennään vielä uudestaan. Kaikki peliin. Kuin se valo vilkkuu kuin valon tähen. Se sinun lähelle tuo. Nyt on hiki ja väsynyt ja onnellinen olo. Tämä pätkä saatiin prosessi päätökseen ja nyt lähdetään käymään keskustassa meistä kotipäin. Ai et. Löytyi kookosjäde. Ja salaattia. Moi moi miehistö. Tällä viisiin railakkaan miespainotteisesti paettiin koronakesän alkumatka Pietarsaaresta ja Vaasasta etelään. Purjehduspäiviä ja matkaa Hankoon oli kuitenkin vielä reippaasti jäljellä. Seuraavaksi vene piti polkaista uuteen kaupunkiin. Ensin piti kuitenkin pysähtyä Rauman todennäköisesti hienoimmalla saarella Kylmäpihlajalla.